Mä kerron yhden jutun. Mä tiedän, tää on vähän outo juttu, tänne eläintarina. Vähän outo. Koita kestää. Mä kerron nyt tarinan ihmisluonteista. Kun mitä mä elän, mä pusken huomenna. Ja että pointit ois tarpeeks vahvoin. Mä kärjistän käyttämällä eläinhahvoin. Vanha satu menee seuraavasti. Oli aavikko asti, tulva vesi nousussa. Se oli noussut kiven reuna asti. Ja auttamattomasti kaksi eläintä oli loukussa sen kiven päällä. Sentinen täällä toisistaan. Vaik kuivalla säällä se sammakko ois syöty jo aikoin sitten. Mut skorpioni on vedessä heikol jäällä. Ja sitä muuttaa helposti käytöstään, kun käy näin, et keinoja on käytössä vähän. Ja aikakin menee nopeasti kohti nollaa, kellon digitaalinäytössä. Enkä mä näe siinä väärää, paistot meitä määrää. Ja onhan se nyt vittu itsestään selvää, ettei henkeä menetä kovin mielellään. Odottakaa nyt ohi, et lähe vielä mihinkään. Hyvällisesti mihinkään. Tää jatkuu. Sammakko seisoo vaan kaunista jääkkänä. Kunnes se tajuu, et silloin ässä käyttämä. Juida, se osaa uida. Napa kiven päällä vaan rintauintiin näyttämään. Skorpioni huutaa, hei älä pelkää. Mä hukkun tänne jos sä et ota mua selkää. On se riski aina auttaa pahaa. Panna näiden munilla ja kauppa itse maahan. Sammakko vastaa, ei taida napsaa. Nää on liikkiin mun niskaan tai vatsaa. Skorpioni mainitsee 8 lastaa ja kertoo sammakolle pari vahvaa faktaa. Jos mä pistän, mä hukun ite samalla. Mä oon ehkä peto, mutten tyhmällä tavalla. Sitä paitsi sä voit hyötyä musta ja mun suojelua lupaan kunnia sanalla. Sammakko miettii ja taipuu